haluun kotio. Mikä toi? Klass. Mikä vittu se oli? Mikä saatana? Mitä vittua? Täällä on pikkasen erikoinen tää sisustustyyli. Eli nyt kun nuo paskaperseet näköjään tietää, missä mä asun, niin meidän pitää ruveta varmaan tekemään jotain aloe vera trappeja niille. Mikä tää? Idaglbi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 
Tää kyllä paski jänisansa, mitä mä oon ikinä nähnyt. A bird! A... Ja. Herra, nyt ei sattunut osuun siihen birdiin. Mikä ei yllättänyt yhtään. Saadaan me toi jalka. Miksi me saada tuota jalkaa? Mä olisin halunnut sen jalan sisustuskoristeeksi. Oi perkele! Mitä helvettiä? Mistä helvetistä noin nyt tuli? Menkää pois! Menkää pois! Juokseeko se tänne? Ei se lähti. Me sinne vai tänne katsot tulla, tällä tulee turpaan perkele. Ei me voida pilkkoa näitä puita tästä läheltä, kun sit noi kusinaamat näkee, missä me ollaan. Mikä toi on? Peura vai? Jei! Ja me saatiin peura! Vihdoin ja viimein. Tataaa! Vittu mikä evoki kylä meillä on. Se oli? Kuka se oli? Kuka uskaltaa riehua minun maillani? Mitä? Jumalat, meillä on dynamiittiäkin! Weak spear. Pystyis täällä kalastaa? Mikä siellä? Siellä puu. Ei, mä en vittu saa sitä kiinni. Mä nyt en vaan oo kauhean hyvä näitten pupujen kanssa. Syödään mieluummin kalla. Tuko täällä ei vittu ole kalla. No sytkä voit laittaa pois, kun tää meidän kämppää on vähän semmonen. Täällä ei kauheasti sytkän kanssa viitti remuuta. Ehkä mä tarvis pikkuhiljaa ruveta tässä niinku ettiin sitä mukulaakin ja niitä muita. Tää nyt on mennyt taas tämmöseks perusmeikäläisen touhuks, et rakennellaan vaan kaikkea kivaa, niin kyllä tää tästä. Ylös sinä helvetti siitä sotana! Kuole! What? Selvä. Mitäköhän helvettiä me tehdään tällä ruumiilla? Tehdään siitä hieno kypäyä. Siellä joku muu voi perkele. Mennään nyt, koita nyt löytää se saatanan lentokone. Hyvinkin äkkiä.
Onko se tuolla? Siellä! Mene sinne lentokoneeseen! Oi perkele! Kuka vittu? Oi saatana! Lopettakaa. Sit grillataan nää paskiaiset. Kai se sanoo ping! Tuolla taas joku. Ei jumalauta, päätäkää! Noni, hyvä. Mene piiloon. Mene piiloon sitten. Ala tuolla, saatana, täältä saat kirvestänyt! Sä pääset grilliin kanssa. Mikä vittu se on? OI! Tuota ärsyttävää porukkaa, saatana! Hyppää perkele! Mä todellakin luulin, että tää on ihan kiva peli, mutta ei tää tosiaankaan. Heitä toi sinne syötiksi. Lähetään ihmeessä tonne kotiin. Nehän ei oo meidän perässä kuin samanti. Ei oo pitkä matka. Tuo on kieltämättä aika helvetin kuumottavaa, kun noi kipittää tuolla koko ajan hihittelemässä ja vetämässä sua turpaa. Mä en tykkää yhtään. Jumalation, tästä tulee hieno. Tästä tulee ihan överi hieno tästä meidän kämpästä. Onneks noin kusipäät ei osaa uida. Mitä vittua? Täältä juoksettamaan täältä veden alla. Ehkä me pysytään täällä kaupassa.